Kaleri Orja Kirjoittanut Heinrich Zocke Kolmen tunnin matkan päässä Tuulun kaupungista Ranskanmaalla, Välimeren rannalla, on vähäinen Jääs-niminen kaupunki, joka, jos muutoin jotain paikkaa maan päällä voidaan kutsua paratiisiksi, ainakin ansaitsisi tämän nimen. Vuorien keskellä, jotka kolmelta kannalta suojaavat sitä meren kohisevilta aalloilta, on kaupunki ihanassa laaksossa. Luojan oman käden tekemän puutarhan muotoinen, joka leviää kaikille puolin vuorien juurille saakka. Täällä ei talvesta tietä. Näyttää niin kuin luonto tässä yksinäisessä laaksossa ei tarvitsisi lepoa. Kun Saksan maalla kaikki on elotoinna ja paljaana ja jää ja lumi peittää vuoret, laaksot ja kymet ja jokainen mieluisimmin oleskelee lämpimässä tuvassaan, niin kukkii täällä oransipuu ja liittää hyvän hajunsa kassiapuun ja panskalaisen jasminikasvun hajuun. Ja tiheään puistoin varjossa hakee väsynyt virkistystä ja viileystä. Kesäaikana tosin nousee monista vähäisistä järvistä, kun isoon aikaan ei ole satanut märkiä utuja, jotka sumuvaippana leviävät tämän paratiisin kaltaisen seudun ylitse, ikään kuin muistuttaaksensa asukkaita, että maan päällä kuitenkaan ei ole todellista paratiisia, mutta kohta puhaltaa vuodelta vilvoittava tuulen henki, joka ei ainoastaan huojenna rasittavaa kesähellettä, vaan karkoittaa myös tästä ihanasta seudusta nuoskeat sumut, että jälleen tulee yhtä ihastuttavaksi eikö täällä luulisi ainoastaan onnellisia ihmisiä asuvan? Ihmisen onnellisuuden voimalliset viholliset, moninaiset taudit, jotka hänen sielunsa ja ruumiinsa valloittavat ja sortavat, eivät täällä voi syntyä. Sillä kaikki ruumiilta ja hengeltä sairaat, jotka eivät muualla parannusta ja pelastusta löydä, turvautuvat tänne, ja läheisen kuolemansa karttaminen heille enimmästi onnistuu. Mutta ihmisen toinen sukuperäinen vihollinen, joka asuu hänen omassa sydämessään, oman voiton pyyntö ja muut pahat himot ovat myös täällä valtaansa pitäneet, sillä missä vaan ihmisiä elää, siinä on myös synnillä asuntopaikka, ja turmellee Jumalan käden meille tekemän paratiisin. 1700-luvun alussa seisoi pohjoiseen nousevan vuoren juurella puusta ja tiilistä rakennettu huone, joka, ehkä vähäinen ja halpaa rakennusmuotoa, kuitenkin oli hupaisen ja siistin näköinen. Kolmelta puolelta piiritti sitä kaunis metsikkö sitruunapuita, jonka varjossa asukkaat saivat levätä päivän varista ja rasituksesta ja iloita nähdessänsä kultaisia hedelmiä ja heleän sinisen taivaan, joka siellä täällä näkyi oksain välistä. Kun aurinko lähestyi laskuaan, leikitteli täällä lämpöisellä ja pehmeällä maalla kolme lasta, iästänsä kolmen ja seitsemän vuoden välillä. Ja vanha hopeahiuksinen mies katseli isoisällisellä mielisuosiolla näitä iloisia pieniä lapsia, kohenteli heidän leikkiään, asetti rauhaa heidän keskenään, kun niin tarvittiin, ja kiikutti vähäistä tyttöä polvillaan. Lasten äiti, nuori 21 vuoden ikäinen vaimo, tuli nyt ulos ja jakoi iltaista nälästyneille. Lapset menestyivät kaikki terveinä ja iloisina, niin kuin kukkaset kerolla, ja iso isä katseli niitä tyytyväisellä sydämellä. Eikö äitin siis pitänyt olla onnellisena? Ah, ei ollutkaan! Hänen kauniissa surullisissa kasvoissaan kuvautui raskas kärsiminen joka teki hänen mielensä sairaaksi. Sabina, sanoi vanha mies. Olet tänä päivänä niin suruissasi. Onko poikani taas huolestuttanut sinua? Ah, hyvä Jumala, vastasi Miniä kyynel silmin. Että minun täytyy tähän myötäisen vastauksen antaa. Meillä on niin hyvä ja tuloisa arenti. Lapsemme ovat terveet ja saattavat meille ainoastaan iloa. Ja kuitenkin tämä ei ole miehelleni mieliksi. Hän heittää työn palvelijoille eikä huoli lastensa opetuksesta, vaan kuleskelee sen sijaan aikaisin aamusta iltaan asti, usein myöhään yöhön, ympäri mailla metsissä ja eläinpoloisten ampuminen on hänen huvituksensa. Kotiin tullessaan on hän sitten suutuksissaan ja pahalla tuulella. Ei puhu minulle ystävällistä sanaa. Heittää tuskin silmänsä lastensakkaan päälle, jotka nostavat kätensä häntä vastaan ja menee jälleen muutaman tiiman päästä pois. Ah, pelkään hänen huonossa seurassa olevan. Eksynyt nyt poika raukkani, huudahti vanhus. Leonardo oli ennen hyväluontoinen, oli aina vanhuuteni ilo ja lohdutus, ja nyt noin kaksi vuotta sitten on tuo onnetoin himo, tuo joutilas laiska elämä valloittanut hänen. Puheesi huonoista seurasta, Sapina, onkin aivan totta. Molemmat veljekset, Lusilo ja nuori Francisco, joiden kanssa hän pitää seuraa, ovat sivistämättömiä ja raivokkaita nuorukaisia, jotka eivät taivu kunnolliseen työhön ja elävät tuosta ajelehtimisesta. Tämä elämänlaatu on parannettava. Vielä tänä päivänä tahdon puhutella häntä. Ah, oh, tee se appi, rukoili nuori vaimo. Tuhansittain siunatkoon teitä Jumala, jos voitte johdattaa miehen onnettoman vaimonsa tykö ja isän hylättyin lastensa tykö. Sapinan jälleen mentyä tupaan valmistaakseen illallista miehelleen ja palvelijoille tuli nuorellainen mies käyden huonetta kohden. Hän oli iso, vankka ja roteva, ja kasvonsa oli päivettynyt. Pitkä pyssy oli olalla, ja leveä veitsi vyössä. Pilkkuinen koira juoksi hänen edellään. Hyvää iltaa, Leonardo! huusi hänelle Ukko. Tulia vastasi tähän tervehtimiseen nirppaasti ja vihaisesti, ja tahtoi joutua hänen ohitse. Odota, poikani! lisäsi Ukko. Eikö sinulla ole ystävällistä tervehtimistä vanhalle isällesi? Etkö tahdo nähdä lapsiasi? Ei ole minulla aikaa, vastasi Leonardo. Minun täytyy jälleen tällä hetkellä lähteä pois. Ja mihin? kysyi isä. Aurinko on laskussaan, matkustaja hakee itselleen majaa, työmies palaa kotinsa kerolta. Jokainen kokoaa ympärilleen omaansa, joista päivän työt ja toimitukset ovat pitäneet hänet erilläänsä. Sinä yksin et ajattele, että sinunkin pitää kotona oleman. Ja että vaimos ja lapsesi ikävöitsevät sinua. Eivät he minua tarvitse, vastasi Leonardo kylmäkiskoisesti. Olettehan te täällä, jos muutoin jotain turvaa kaipaavat. Mitä sanot? Huudahti isä kuitenkin enemmän kipeän hämmästyksen äänellä kuin nuhdellen. Luuletko, poikani, sinun niin sopivan muille antaa miehen ja isän pyhät velvollisuudet? jotka Jumala on sinulle pannut. Onko ainoastaan hätätilassa omiasi varjeleminen tämä velvollisuutesi? Eikö sinun pikemmin tule olla uskollinen isäntä ja talosi voimassa pitäjä? Eikö sinun tule ottaa vaimosi huolesta osa päällesi ja olla saapuvilla työllä ja neuvoilla huoneessasi ja ruveta Isannuuteen? Puhut turvasta. Taitaako siis rosvoja ja muraajia tai metsänpetoja tänne tulla? joita vasten vaimosi ja lapsesi turvaa tarvitsevat. Mutta totta puhut, poikani, tarvitsemme kaikki turvaa, vaan toisella lailla kuin sinä arvelet. Tarkoitan turvaa taivaalliselta isältämme, joka pitää kaikki valtiaan kätensä suojellen kotielämän ylitse. Mutta hyvä kuitenkin on, kun isäntä on perheensä luona auttaen heitä rukoilemaan ja kiittämään häntä. En tiedä, Sanoi Leonardo mielisesti. Miksikä tänä päivänä näette niin erinomaisen paljon nuhdeltavaa minussa? Oo, oh, ei ainoastaan tänä päivänä, keskeytti Ukko äkisti. Jo kahtena vuonna olen nähnyt käytöksesi olevan nuhteen alaisen, mutta en ole mitään virkkonut sen tähden, että. Jaa, miksen tuota voi tunnustaa? Sen tähden, ettei ollut minulla sydäntä siihen. Jos sanon sinulle, että hyvä Jumala on uskonut sinulle kolme lasta, joiden kasvatus sinun tulee täyttää, niin täytyy minun myös uskoa sinun olevan kelvollisen niitä kasvattamaan. Mutta isän isänkään ei sovi sanoa isälle, mitä hänen tulee tehdä lapsiansa tähden, sillä se pakottaa hänen katkeraan visseyteen, että poikansa ei ole isäksi kelvollinen. Isä, Huurahti Leonardo tuimasti ja uhkaavalla äänellä. Tiedätte minun voivan paljon kärsiä teiltä, mutta teidän pitää myös tietää, mitä isännän oikeuteeni kuuluu. Niin, kyllä sen tiedän aivan hyvin, vastasi Ukko äkisti, kuitenkin rauhallisesti ja vakavasti. Isännän oikeutesi on siinä, että voit jälleen hävittää talosi, kun lystäät. En kuitenkaan tarkoita tätä puusalvosta vaan perhettäsi. Käsissäsi on monta keinoa talosi varallisuuden hävittämiseen, vaimosi murhekuolemaan saattamiseen ja lastesi hengellisen ja ruumillisen kadotuksen tielle johdattamiseen. Vanhan isän viimeisen elämän ajan sulaan murheeseen ja harmiin muuttamiseen, niin että hänen surulla täytyy hautaansa astua. Tämä on isännän oikeutesi, ja tahdotko sitä käyttää, niin en tiedä maan päällä ketään, joka sinua siitä voisi estää. Vanhus puhui nämä sanat sydämestä surkuttelevalla äänellä ja nähtävästi silmänsä vettyivät. Liikutustaan salatakseen otti hän pienen tytön syliinsä, pyyhki hänen ruskeat käherahiuksensa otsalta ja suuteli häntä. Molemmat pojat seisoivat molemmin puolin häntä ja katselivat surullisella kummastuksella milloin isää, milloin isän isää, sillä voivat hyvin ymmärtää kaiken, ei niin olevan kuin pitäisi. Leonardo tuijotti eteensä synkeällä katsannolla ja lykkäsi nurjalla mielin tyköään pilkkuisen koiran, joka hyväilen lähestyi häntä. Epäilemättä sotivat hyvä ja paha henki toistensa kanssa hänen sielussaan, ja ensisti näytti niin kuin paha henki saisi voiton. Leonardo astui epätasaisesti edestakaisin, otti pyssyn olaltaan, ripusti sen puun oksalle, seisahtui sitten äkkiä ja sanoi. Isä, sano mikä minusta teitä oikeammastansa pahastuttaa. Se minua pahastuttaa, että sä olet luopunut ensimmäisestä rakkaudestasi, vastasi Ukko raamatun sanoilla, jonka näkyi varsin hyvin tunteman. Mitä ovat vaimo ja lapset sinulle tehneet, että olet niistä niin huolimatoin? Mitä on Jumala päivässä sinulle tehnyt, että niin rikot niitä pyhiä käskyjä, joita hän on sydämesi kirjoittanut? Olette liian kova minua vastaan, vastasi Leonardo synkeämielisesti. Mitä minä siis teen? Onko metsästäminen niin rangaistuksen alaista ja syntistä? Se on siinä, missä tiloissa se tapahtuu, vastasi Ukko entistä lempeämmällä äänellä. Metsästys ei ole sinun virkasi, mutta jos jollain kulloin harjoitat sitä, niin ei siitä ole mitään. Mutta tuo ajelehteminen on muuttunut himoksi sinussa. Sinä laiminlyöt sen vuoksi oman työsi ja annat palvelijasi mielivaltaisesti sitä toimittaa. Usein et tule kotiin öinä eikä päivinä. Et huoli vaimosta ja lapsista, jotka ikävöitsevät sinua, ja tullessasi et tuota rauhaa talosi. vaan olet nirpaana, tytymättöinä, suuttununa, eikä kukaan voi tehdä sinun mieltäsi myöten. Häirität sen kautta siveän ja uskollisen sapimanan rauhan. Oudostut omille lapsillesi ja hukkaa teidän rakkautensa ja luottamuksensa sinuun. Sanalla sanoen. Joutaviin, mitättömiin huvituksiisi unhoitat miehen ja isän sekä isännän velvollisuudet. Ja josko, pitkitti ukko surumielisellä äänellä, omista lapsistasi olet kokenut, kuinka autoallista vanhempain ilo lapsestansa on, niin saatan myös lisätä, että unhoitat pojan velvollisuudet, etkä ajattele, kuinka kovalta ja katkeralta minusta tuntuu nähdä sinun valtavasi tietä, joka ei suinkaan ole hyvä. Tämä hänen elämänsä laadun ja huolimattomuutensa kuvaileminen kävi kovasti Leonardon sydämelle. En ole kaikkea tätä ajatellut, virkkoi hän. En tahdo kenellekään pahaa tehdä. Mutta kuitenkin sitä teet, poikani, keskeytti isä innoissansa. Hyväen töiden kokonaansa laiminlyöminen on myös syntiä, mutta pääasia on, et et näy tietävän, mihin huonoon joukkoon olet joutunut. Jahtikumppanisi, molemmat Lusilot ja nuori Francisco ovat sinulle huonoksi esikuvaksi. Kaksi heistä ovat naimattomina ja vanhempi Lusilo on kuin karhu talossaan. Hän kohtelee vaimoansa niin kuin orja piikaa, eikä häpeä häntä lyömästä. Taloutensa on jo häviämässä ja ellei muutosta kohta tapahdu, joutuu se surkeaan loppuun. Etkös havaitse poikani, että sama kohtalo on sinullekin tulemassa. Tavattoman ailehtamisesi kautta vieraudut kaikesta vakaisesta työstä. Jahtiretkilläsi tulevat hyvät ajatukset harvoin mieleesi, semmoiset jahtikumppanit kuin sinulla on, rakastavat peliä ja juomista ja sen kautta joutuu yksi hyvä ajatus toisen perästä hukkaan. Eläinten ampumisella aletaan ja ihmisten ampumisella lopetetaan. Leonardo. Armas poikani, oletko nyt kerrassansa ruennut minua niin varomaan, ette tahdo havaita, kuinka minä hyvää sinulle suon. Leonardo seisoi kovasti liikutetulla sydämellä vanhan isänsä edessä. Katumuksen kivistys kuvautui nähtävästi hänen kasvoillensa ja ilmautui kuin hän, seisoen vanhan isänsä edessä. Hämyn ja hämmästyksen alaisena loin silmänsä maahan. Ja jos hän ei suoraan ja rehellisesti tunnustanut ja todistanut katumustaan, niin oli se siksi, että hän häpesi omien lapsiensa edessä. Ehkä eivät voineet kaikkea ymmärtää. Tämä häpy tulee kaikkiin, jotka tunnustavat ja katuvat syntinsä. Tämä on niitä hetkiä, kun hyväin henkien pyhät äänet soivat sielussa. Tämä on niitä tiloja, jotka herättävät parantamisen päätöksen jota ainoastaan vielä syvemmällä paatumuksella voidaan saada mitättömäksi. Tästä tulee väärä häpy, jos ei ulkopuolisten asian vallassa olemista voiteta. Jos väärä kunnia, joka ihmisten edessä kelpaa, on painavampi kuin se, joka Jumalan edessä kelpaa, ja siis poistaa hänen armonsa. Kovaksi onneksi piti tämän tärkeän hetkien päättymän pahoin Leonardolle. Vaimonsa sapina tuli ulos ja kiiruhti miehensä tykö. Lempeästi nuhdellen otti hän miehensä käden ja sanoi, Sinä häijy mies, tuletko toki viimein kotiin sapinasi tykö? Etkö siis enää rakasta minua, eikä lapsiasi, kun niin pitkään saatat olla poissa? Ja mikä tuli näistä hyvää tarkoittavista ja sydämellisistä sanoista? Sillä hetkellä katosi Leonardon kasvoista katumuksen ja hävyn jäljet. Ja viha, uhka, ylpeys ja pilkka kuvautuivat hänen kasvoillensa, hänen tulisiin silmiinsä. Sekö on tarkoituksenne, huudahti hän tuimasti. Molemmat olette te yksissä juonissa minua vastaan. Tahtoisitte minun vaivaisena syntisenä lankeavan polvilleni ja rukoilevan armoa, menkäät hiiteen. Samassa sieppasi hän pyssynsä puusta, kutsui koiraansa ja rienti kerkeillä askelilla pois. Sapina, lapset ja isä huusivat itkein häntä takaisin. Mutta ei ollut tästä millänsäkään, vaan ryntäsi niin kuin hurjapäinen pois ja katosi kohta silmistä metsään. Tämä on oma rakkauden kuollettava voitto, ja sen halveksiminen Jumalan pyhää kutsumista. Voitto, joka jo on saattanut hirmuisemman kurjuuden paatuneen ihmisen yli. Jos sapina ei olisi tullut, eli jos olisi seisahtanut hiljaa ja ääneti etäällä, niin olisi Leonardo heittäytynyt isänsä jalkain juureen, vaimonsa syliin ja luvaten parannusta pyytänyt anteeksi. Mutta sapinan äkillinen väliintulo, hänen, jos lempeäkin nuhteleminen juuri siinä hetkenä, kun Leonardo kovasti syytti itseään, kuolletti kerrassansa heräävän paremman hengen. Ja paha henki tuli jälleen sisään ja toi muassaan seitsemän muuta, jotka olivat häntä vielä pahempia. Tarkempi ihmisyyden tunteminen ja lähempi sielun tuttavuus saattaisi tosin monessa tapauksessa monta kovettunutta ja paatunutta sydäntä katumukseen ja paronnukseen. Ja liian aikainen hartaus, kovat nuhteet ja myös pahoin esitelty sydämellisyys ovat usein pahentaneet, mitä taitavasti käytetty varoittaminen olisi voinut panna oikealle kannalle. Mutta eikö se kuitenkin aina ole surkea? että semmoisten seikkain pitää kääntää ihmisen heikon ja ynsään oman itsensä pois oikealta tieltä. Tähän tulee myös väärä häpy, joka huolii ulkopuolisista asioista, jota vastoin oikeaa nöyryyttä myös löytyy, jota ei mikään voi poistaa, ja joka rakastaa sitä enemmän kuin häntä kuritetaan. Kun ylpeys todella on murrettu ja oikea häpy Jumalan edessä täyttää sielun. Tuhlaaja pojan katumus, joka niin täydellisesti näytetään näissä sanoissa. En ole mahdollinen pojaksesi kutsuttaa. Se on sydämen totinen uudesti syntyminen. Sillä joka niin on Kristuksessa, hän on uusi luontokappale. Mutta Leonardo ei vielä tuntenut Herraa Kristusta, vaikka oli kristitty. Ja niin kulki hän tästä aloitetun parannuksen hetkestä vielä joutuisammin eteenpäin kadotuksen tietä. Noin tiiman kuluttua puoli yöstä, joka seurasi tätä Leonardon perheelle niin surullista päivää, kuului kova ja hätäinen kolkutus huoneen ovelta. Sabina, joka ei voinut nukkua, sillä suru ja huoli kalvoi hänen sydäntään, nousi ylös kiiruhti ovelle ja kysyi, kuka siellä? Avaa Jumalan tähden, vastasi miehensä ääni. Sabina avasi ja Leonardo hyökäisi sisään kalveana ja hämmästynynä ja salpasi oven perästänsä semmoisella hädällä ja kiivaudella, että olisi lullut rosvoin ja murhaajain häntä takaa ajavan. Leonardo, mikä sinua vaivaa? kysyi Sabina vapisten säikähyksestä. Eihän sinulle ole mahtanut vahinkoa tulla. Puhu toki. Äänettömyytäsi, lepottomuutesi kuollettaa minun. Sabina, sanoi hänen miehensä. Olet aina sanonut minua rakastavasi. Tahdon sen uskoa, mutta näytä se myös nyt toteen. Jos joku sinulta kysyy josko tänä yönä olin kotona, tahdotko silloin sanoa, oli? Vastaa, jatkoi Leonardo tuskallisella kiiruudella. Jos et ole minua pettänyt rakkautesi vakuutuksilla, tahdotko siis tehdä mitä mä sinulta pyydän? Mutta ennen sapinan hämmästyksensä toinnuttua kuului raskaita askeleita portailta. Iso isä Tästä eriskummaisesta kolinasta herättyään tuli alas kysymään, mikä nyt oli asiana. Leonardo juoksi isänsä vastaan, lankesi hänen jalkain juureen ja huudahti. Isä, en ole enää yhtäkään rakkautanne osoitusta ansaitseva, mutta jos surkuttelette poikaanne, niin auttakaa minua ja saakaa vaimoni sama tekemään. En ymmärrä sinua. Vastasi ukko. Mitä siis on tapahtunut? Mitä saatamme tehdä pelastukseksesi? Ja kenestä? Kuka se on, joka sinulle pahaa tehdä tahtoo? Ah, oh, armahtakaa minua, olen tappanut ihmisen! Murhaaja! Huusi vanhus kauhistuksella ja astui muutaman askeleen takaperin. Sapina voihkasi kovaan voivotushuutoon ja voipui vaimattoina alas tuolille. Isä, jatkoi Leonardo, älkää saattako minua kovimpaan kurjuuteen. Älkää kuuntelematta minua tuomitko. Saatte tietää kaikki, kaikki, mutta ei nyt. Ei ole minulla sanoja rikostani selittää, mutta pelastakaa minä. Mahdollista on, etteivät löydä jälkeheni, mutta jos niin olisi, jos teiltä ja Sabinalta kysytään, tahdatteko silloin todistaa minun tänä yönä olleen kotona tykönänne? Siis väärää valaa, väärää todistusta vaadit meiltä, kysyi Ukko. Ihmisten edessä, ei Jumalan edessä, lankesi Leonardo äkkiä puheeseen. Tahdon katua millä tavalla vaan vaaditte, tahdon viettää koko elinkauteni kurjuudessa, kiron alaisuudessa, mutta pelastakaa vaan minä ihmisten oikeuden käsistä. Isä, Sapina, ettekö yhtään surkuttele onnetonta Leonardoanne? Ukko oli vaiti. Rakkaus ja surku poikaansa ja pelko Jumalaa ja hänen oikeuttansa kamppailivat hänessä kovan kamppauksensa. Minä teen sen, sanoi viimein Sabina päättävällä vakavuudella. Tahan on mennä hukkaan, jos vain pelastaa sinun, Leonardo. Pidä, huusi ukko. Älä niin kerkeästi poista iänkaikkista autuuttasi. Vielä en tiedä, mitä pitää minun tekemän. Molempain pitää meidän kuitenkin sopiman Leonardon pelastuksesta. Peräytä sanasi Sabina. Varhain huomenna tahdomme neuvoitella ja siksi pyytää Jumalalta valistusta. Mene nyt levolle, poikani, jos vain lepoa saat, ja rupee Jumalaan rukouksissasi, että hän sanoisi, miten sinun on menetteleminen. Sinun tulee saada olla yksinäsi nämä muutamat tunnit. Ukko vetäikse takaisin kammariinsa ja kehoitti toisiakin samoin tekemään. Tulevana aamuna puhuttiin koko kaupungissa miehen, liki asuvan kartanoherran metsämiehen olevan metsään tapetun, epäilemättä metsärosvoilta. Ruumis oli löytty veressään ja viety asuntoonsa. Koska molemmat Lusilon veljekset eivät olleet aivan hyvässä huudossa, katsottiin todennimiseksi heidän olevan murhaajain, tai ainakin siihen osallisten. Nuorta Franciscoa myös pelättiin, jonka ohessa vastenmielisesti ja arasti mainittiin Leonardonkin nimeä. Ehkä kyllä tiettiin hänen usein ja mielelläänsä ruvenneen näiden raivokkaan jahtikumppanien pariin. Mutta kohta mykistyi rahvaan päättämys. Poliisin tuomio pelasti nämä kolme syytteenalaista tästä kovasta syytöksestä. Sillä sekä molemmat Lusilot että myös Francisco, olivat jostakin ryöväyksistä edellisenä yönä pantu kiinni. Ja murha oli vasta puoli yön aikana voinut tapahtua, koska murhattu metsästäjä oli kello 11 asti ollut perheensä luona. Mutta Leonardon talossa ei ollut hänen kotiat hengen rauhaa. Ainoastaan synnissä elähtynyt pahantekijä, joka on oman tuntonsa peräti kuollettanut, voi pahoin tekojensa päätettyä levolle mennä. Mutta Leonardo oli vielä jumalattomuuden aloittelija. Oma tuntonsa kiusasi häntä hirmuisilla tuskilla ja karkotti vähäisemmänkin unen hänen silmistään. Sapina vietti yönsä kyyneleillä ja rukouksilla ja turhilla kokeilla miestänsä ilahuttaa ja lohduttaa. Iso isä taas kamppaili rukouksissaan sen kovan kamppauksen, joka kiusaten veti hänen mielensä milloin isän rakkauteen, milloin Jumalan pelkoon. Ennen päivän koittoa astui hän poikansa huoneeseen ja rauhaisella vakuudella vaati häntä kertomaan seikkansa. Silloin vasta voisi hän päättää, miten tekisi. Leonardo alkoi näin. Jätin teidän siinä onnettomassa sokeudessa, että molemmat olitte yksissä neuvoin minua nöyristämään, saadaksenne tottelevaisuudestani iloita. Saatin itseni uskomaan elämänkeinoni ei olevan nuhteen alaisen. Olin vihastunut teihin, että pitelitte minua kuin alaikäistä lasta. Ja varsinkin olin vihastunut sinuhun, Sapina, kun olit yksistä puolin isäni kanssa minua vastaan ja minä sen sijaan olin toivonut sinun puolustavan minua, niin jätin teidät täynnäni vihaa ja vimmaa. Vieläpä lisäksi, en tuota salaa, teille molemmille kostuakin pyytämänä. Muutaman tunnin kuljeksin sinne tänne metsässä. Yö oli selkeä ja kuutaminen. Kaikki oli hiljaa ja tyyneä. Minussa yksin kuohui pahoja päätöksiä. Ja jospa eläinkään olisi tullut pyssynit janoille, niin olisi kentiesi verenhimoinen sydämeni jäähtynyt, sillä verta se janoi. Mutta rankaiseva Jumala taivaassa näki turmani ja kadotukseni hyväksi toteen käymään. En nähnyt toista elävää metsässä. Kävelin siellä yksin murhamielinen. Kiihkeissäni heittäytyin sammalikolle alinomaan sen kysymyksen kiusattavana. Mitä pitää minun tekemän? Yhtäkkiä kuului käyminen, ja samassa seisoi Mallee, Kreivin metsänvartija, edessäni. Tuikealla äänellä kysyi hän minulta, mitä oli minun herransa jahtimetsessä tekemistä, ja kutsui minua metsärosvoksi. Tämä saatti jo entisestä kuohuvan vereni tuliseen palavuuteen. Sieppasin pyssyni ja kolhasin vartia päähän. Hän kaatui maahan. Näin verensä juoksevan ja nyt huusi tuhansia ääniä povessani. Murhaaja! Murhaaja! Sanomatoin hätä valloitti minun. Uutena kainina riennin sinne tänne metsässä verimerkki otsassani. Useamman kerran tahdoin jo itseni surmata, mutta en voinut mieltäni siihen rohkaista sillä te ja lapseni tulitte aina mieleeni. Ah, ei helvetissä ole kipuja, jotka olisivat näitä tuskiani kovempia. Niin tulin tänne takaisin ja nyt tiedätte koko asian. Henkeni on vallassanne. En tahdo sitä teiltä pyytää, sillä en sitä ansaitse. Tehkää kanssani, mitä teidän tulee tehdä. Olen nyt rauhoittunut. Luulen itseni tässä hetkessä voivan kuollakin, jospa rikokseni sillä olisi sovitettu. Ei koskaan, huusi Sabina itkein. Ei sinun pitää kuoleman, Leonardo. Rangaiskoon Jumala, jos olen armoonsa mahdotoin. Syntini, mutta minä pelastan sinun. Vannon nautuuteni kautta. Ette tule murhaaja. Sabina, sanoi ukko totisesti päätänsä puristain. Pidätkö Jumalan pyhiä käskyjä? Pidätkö omaa aututtasi niin halpaana, että kohta olet valmis niiden menettämiseen? Miten aivotte tehdä, Appi? kysyi Sapina tuskalla ja pelolla. Antaa totuudelle kunniansa, vastasi Ukko rauhallisesti ja totisesti, mutta vesissä silmin. Poikani, jatkoi hän kääntyen Leonardoon. En aivo olla syyttäjäsi, mutta jos tuomari minulta kysyy, oletko murhaaja, niin tahdon vastata, on. Jumalan armo on voimallinen ja suuri. Kaikki valtias ja kaikki armahtavainen Jumala hallitsee ihmisten sydämet niin kuin vesipuroja. Jumala ainoastaan voi sinun pelastaa. Mutta me ei. Tahdon tehdä mitä voin. Tahdon todistaa muinoin hyvän tahtoisesta sydämestäsi, Kenties voivat 70-vuotisen ukon esirukoukset liikuttaa tuomarien sydämiä. Kenties säälii kuningas nuoruuttasi, mutta tämä asia on Jumalan, ei ihmisten. Leonardo, voi nähdä pääsit putoavan. Ehkä tämä näky on oma kuolemani, mutta en voi väärää sinusta todistaa. En voi ottaa pyhää ja vanhurskasta Jumalaa valheen todistajaksi. Jos murhaajankin kuoleman kuolisit, ryöväri ristinpuussa sai armoa Jumalan edessä, niin saatamme kuitenkin ihan kaikki toisiamme löytää. Mutta jos nyt väärin sinusta todistan, niin olemme molemmat ihan kaikkisesti kadotetut. Leonardo kuunteli näitä sanoja kovalla tuskalla. Tiesin, virkkoi hän, ette te toisin tekisi. En olekaan parempaa ansainnut. En voi, eikä minun tule enää elää. En voi koko elinkauteni kärsiä oman tuntoni kalvaavia nuhteita. Tahdon kuolla, sillä kuolema tuo minulle levon. Jumala armahtakoon vaimoani ja lapsiani. Sabina voihkati varsin katkeraan valitushuutoon, lankesi ukon jalkain juuren ja sanoi: Isä, armahtakaa poikaanne, armahtakaa minua ja lapsiparkojani, Jumala on armias ja laupias. Hän kyllä antaa meille syntimme anteeksi. Sapina! vastasi Ukko totisesti. Et tiedä mitä sanot, älä erhety. Ei Jumala anna itseään pettää. Rauhene nyt. Asia ei vielä ole niin pitkälle mennyt. Vielä on meillä tuhansia teitä miehesi pelastamiseen, mutta se tie, jota sinä tahdot kulkea, vie hukkaan. Nyt nousi kova hälinä kadulla ja kohta sen jälkeen astui huoneeseen neljä sotamiestä, jotka suurisuisesti ja pöyhkeästi kyselivät Leonardoa. Sabina lykki hädässään ja tuskossaan Leonardoa ja tahtoi vetää hänen myötänsä likimmäiseen huoneeseen, mutta Leonardo piti kovasti vastaan ja lausui, En tahdo pelastettaa, käyköön se kirous, jonka olen itselleni tuottanut, toteen. Sotamiehet tunkeusivat sisälle ja karkasivat Leonardoa vastaan. Mitä tahdotte? huusi onnetoin vaimonsa. Mieheni on syytoin. Hän ei ole metsävartija tappanut. Tahdon ottaa Jumalan ja kaikki pyhät todistajaksi, että Leonardoni koko tämän yön ei ole ollut kotoa poissa. Sotamiehet hymyilevät kuitenkin valjusti ja yksi heistä sanoi. Vaimo, älkää turhaa vaivaa nähkö. Kuollut on itse puhunut, ja hänen todistuksensa on teidän todistustanne arvoisempi. Kuollut on puhunut, puhkesi Leonardo kauhistukseen. Mitä sillä tarkoitatte? Enpä muuta, vastasi sotamies. Kuin että kuoleman kolahuksenne olivat yhtä vailla päästäkseen teitä rikoksenne päätodistajasta. Murhattu oli niin paljon tunnossaan, että voi tuomarille antaa nimenne ilmi. Eläneekö hän vielä? Sitä en tiedä, mutta luultavaa se ei ole. Sillä teillä on kova nyrkki ja luja käsi. Sitä ei voi kieltää, Leonardo. Kuitenkin eli murhattu mies niin kauan, että voi teidän päällenne kantaa. Siis ylös ja seuratkaa meitä. Jumala ja isä, huudahti ukko, pannen sormet ristiin rintansa yli. Kaikki olet sinä hyvin asettanut. Olet pelastanut minun helvetin tuskistani ja heittänyt meille arvontien auki. Jumala, minä kiitän sinua. Mutta Sapinasta nyt ei ollut semmoisiin tuntoihin. Hän lankesi sotamiesten jalkain juureen, syleili heidän polviansa ja rukoili Jumalan laupiuden tähden armoa, vapautta miehelleen. Ottakaa minä hänen sijaan, lisäsi hän minä olenkin oikein miten murhaaja. Minä se olin, joka ajoin Leonardoni kotoa. Minä sytytin vihan hänen sydämessään. Minä yksin olen syypää. Jos ihmisen henki voi sovittaa murhan, niin ottakaa minun henkeni. Nouse, uskollinen vaimoni, lausui Leonardo, nostain häntä ylös. En ole semmoista uskollisuutta ja rakkautta ansaitseva. Minun tulee ansaitun velkani maksaa. Mutta rukoile Jumalaa edestäni. Hän voi kaikki muuttaa. Sallitteko? kysyi hän nyt vahdilta. Minun sanoa jäähyväiset lapsilleni. Päämies katseli Leonardoa tutkivilla ja epäilevillä silmillä. Sitten sanoi hän. Menkää ja tulkaa kohta takaisin. Tahdon luottaa teihin. Nyt meni Leonardo siihen huoneeseen jossa hänen kolme lastansa nukkui levollisesti ja hiljaa, aavistamatta etteivät kentiesi enää saisi isänsä nähdä. Sabina tahtoi seurata, mutta Leonardo esti häntä, ja muutaman minuutin kuluttua tuli hän takaisin ja sanoi, Nyt olen valmis, isä, kääntyen häneen, älkää kirotko poikaanne, teidän jumalanne on myös minun, onnellinen minä, joka nyt voin sen sanoa. Ja sinä, Sabina, pyyhki kyyneleesi. Tiedän toisiamme vielä näkevän. Puhu lapsille, että olen lähtenyt pitkälle matkalle. Älä eritä minua rakkaudestasi, säälistäsi ja toivon minun kanssani Jumalaan. Sitten irrotti hän itsensä pois vaimonsa sylistä. Halasi isänsä polvia ja isä pani vapiseman kätensä hänen päänsä päälle mutta ei voinut enempää virkkoa kuin nämä sanat. Herra, olkoon sinun ja meidän kanssamme. Ja nyt jätti Leonardo vahdin keskellä koronsa ja astui kohta vankihuoneen pimeyteen. Sotamiehen lause, kuollut on puhunut, olikin totta. Veressänsä makaava mies oli niin aikaisin löytty, että voitiin elvyttää ei vielä painotta henkeä, joskin vähäksi aikaa. Leonardon luja isku pyssyn perällä oli niin turvellut metsämies Poloisen, joka ainoastaan teki velvollisuutensa, että hänen elostansa ei ollut paljon toivoa. Varsinkin puristi lääkäri päätänsä nähdessänsä syviä haavoja päässä. Paitsi sitä ihmisvelvollisuutta, joka vaatii jokaiselta lähimmäisensä hengen pelastamista. Oli tässä vielä erinäinen syy tarkkaan huolivaisuuteen lääkärin puolelta, nimittäin se, että Leonardon tulevainen elämä oli sen mukaan, josko haavoitettu mies parantui vai kuoli. Jumala oli armollinen onnettomalle miehelle, jonka ynseä, pöyhkeä ja ylpeä sydän oli saattanut hänen kadotuksen tielle. Kolmantena päivänä tapauksesta ilmoitti lääkäri melkeällä visseydellä haavoitetun kääntyvän eloon. Kuitenkin vaikutti se seikka, että hänen henkensä voitiin pelastaa ainoastaan sen kautta, että hän niin varhain löyttiin paljon ja erinomaisesti Leonardon rangaistuksen isontamiseen. Oikeuden käyntö kesti monta kuukautta jolloin Leonardon taitava puolustaja Alinomaan keksi uusia perustuksia syytetyn rikosalaisuuden huojentamiseen ja pitkitti tutkimista. Tämä oli tuskallinen aika vankipoloiselle, joka oli elämän ja kuoleman vaiheilla, ja jolle ei ollut sitäkään lohdutusta, että olisi saanut omiansa nähdä ja puhutella. Ei kukaan muu kuin eräs vanhan pappi tuli toisinaan hänen vankihuoneeseensa, hänelle, niin kuin sanansa kuuluivat, uskon opin lohdutusta antamaan. Mutta tämä vanha mies, joka kyllä aivan hyvin taisi messunsa lukea, ei tuntenut ihmissydäntä vähääkään, ja oli itse niin taidotoin kristinuskon syvemmässä käsityksessä, ettei voinut sydämen haavoja parantaa. Kaikkein enimmän oli hän tottunut kiirastulen ja helvetin kuvailemisessa, ja piinasi sillä Leonardo Raukan sydäntä, joka entisestä yltäkyllin tunsi ne sielussansa ja huokasi siitä päästäksensä. Vanha pappi, joka omassa elämässänsä ei ollut tuntenut autuaksi tekeväisen uskon voimaa, ja joka ainoastaan taisi saarnata palkinnoista ja rangaistuksesta, ja kirkon kirkonkiroukseen panna syntisen, ja hänen kuinka hyvänsä sitoa ja päästää, ei hän voinut löytää avainta lunastuksen salaisuuteen ja autuuteen, eli ymmärtää ja selittää niitä näillä raamatuin sanoilla. Jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luontokappale, sillä vanhat ovat kadonneet. Katso, kaikki ovat uudeksi tulleet. Ja uuden syntymisen peruskiviä ihmisessä näillä sanoilla. Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itse kanssansa ja ei lukenut heille heidän syntinsä ja on meissä sovintosaarnan säännyt. Jos vanha Leonardo olisi ollut poikansa rippi isänä, olisi hän paremmin voinut saattaa vangin sorretun sielun entiseen voimaansa. Se olisikin ollut itsellensä parempi sillä tuosta onnettomasta päivästä asti olivat ukon voimat niin kuin kerrassansa rauvenneet. Ei toki niin, että olisi valittanut, eli ollut lohduttomatoin surussansa. Hän kantoi pikemmin sielunsa kivut hiljaisimmalla ja nöyrimmällä kärsivällisyydellä. Kiitti Jumalaa siitä kurituksesta, jonka vielä viimeisenä elämän aikanaansa täytyi kärsiä. Puhui hellällä rakkaudella pojastansa, ja ilahutti miniäänsä lohdutuksella ja toivolla, että miehensä kyllä pian tulisi takaisin. Hän jakoi virkeyttä ja voimaa kaikille, mutta itsellensä ei hänellä ollut yhtä eikä toista. Nähtävästi horjui hän hautaa kohden, sillä siltä näytti, kuin olisi tuo onneton yö rikkonut hänen elämänsä varren, ja että sen viimeinen loppu tulisi. Sapinan tila oli sen sijaan toisenlainen. Kun oli voittanut ensimmäiset tuskansa ja ruvennut antautumaan Jumalan tahdon alle ja toivomaan miehensä kohta tapahtuvaa takaisin toloa, sai hän ihmeellisen kyvyn ja tyvenmielisyyden. Se varma tieto, että hänen nyt täytyi äitin velvollisuuksiin yhdistää isänkin velvollisuudet, teki hänen hellän huolenpitonsa lapsista ja talosta puolta suuremmaksi. Hän oli niin onnellinen, niin autuas ajatuksissaan, kuinka hän kasvattaisi lapsensa ruumiin ja sielun puolesta niin, että heidän isänsä kotiat tultuansa, jota sapina ei vähäkään epäillyt, unhottaisi heitä nähdessänsä päästön kärsimisensä. Vaimo parkaa, yhtä voi hän tehdä, mutta ei toista. Lapsensa voi hän Jumalan avulla kasvattaa kristillisiksi ihmisiksi, mutta ei estää kurjuutta talostansa ja auttaa ajallista varallisuuttansa. Lain asia nieli vähitellen vouraajan kaikki varat, ja lopetettua oli se maksanut niin paljon, että sapina parka lapsineen ja henkeänsä potevane appineen olivat melkein paljaina ja köyhinä. Hänen täytyi jättää arentinsa ja ottaa asuinpaikaksensa huono mökki. Maksaaksensa joka päiväiset tarpeensa ei ollut hänellä muita neuvoja kuin päivätyön tekeminen ja kerjääminen. Nyt julistettiin tuomio. Se määräsi Leonardolle kuudenvuotisen kalerirangaistuksen. Kun isä Parka kuuli tämän tuomion, pani hän kätensä ristiin ja sanoi, Herra Jumala, armaada! Sitten pani hän silmänsä iäksi kiinni. Juuri kun Leonardoa piti vietämään marseillen kaupunkiin, vietiin hänen ohitsensä ruumista, jota saattoivat ainoastaan kantajat, pappi ja messupojat. Ketä siinä haudataan? kysyi Leonardo. Vanhaa Leonardoa, vastasivat kantajat jotka eivät tunteneet vankia. Silloin loi Leonardo hirviellä surulla silmänsä taivaaseen, mutta kohta täyttivät kyyneleet hänen silmänsä. Hän kätki kasvot käsinsä ja kulki allapäin niin edelleensä. Neljä vuotta jälkeen tuli matkustavainen pappi Marseilleen. Oli noin keskikäinen mies. Halpa veljeskunnan puku peitti hänen laihan ruumiinsa ja kalveat kuopallansa olevat poskensa ilmaisi joko kuoleman aloittaneen hävitystyänsä tai väsymättömän elämän sortaneen hänen voimiansa, kun ei suonut itselleen tarpeellista lepoa ja virkistystä. Katsellessa papin silmiä, joissa loisti lempeys, rakkaus, sääliväisyys ja hyvän tahtoisuus, Havaitsikin jälkimmäisen olevan oikean syyn hänen riutuneeseen muotoonsa oli niin kuin lähetetty ottamaan onnettomain ja murheellisten risten omille hartioilleensa ja saattamaan lohdutusta, iloa ja rauhaa kurjuuden majoihin. Niin pian kuin pappi tuli kaupunkiin, lähti hän heti satamaan ja kyseli niitä laivoja, joissa kaleriorjat olivat. Onko lupaa? kysyi hän yhdeltä päällysmieheltä. Käydä vankipoloisten luona. Onpa kyllä, Vastasi tämä äänellä, jossa oli mitä hyvänsä paitsi sääliväisyyttä ja hyvyyttä. Olkaa varoissanne, kunnioitettava hallitus sisä, lisäsi hän. Jos teillä on rahoja, niin on parasta, ette te sitä ilmaise, sillä he keräävät niitä teiltä. Ja jos yhdelle annatte, niin puuttuvat teihin toiset niin kuin perot. Ole siitä huoletoina, ystäväiseni, vastasi pappi surullisesti hymyillen. Jos rahat yksin voisivat auttaa ja huojentaa, niin olisi käyntini aivan hyödytöintä, sillä niistä vähistä rahoista, jotka minulla on, ei olisi paljon apua. Mutta sanokaan, pitääkö teidän seuraaman minua? Se on tarpeetonta, vastasi päällysmies lyhyesti ja kylmästi. Herrat kalereissa eivät voi pyrkiä matkoihinsa, ja ettehän te kahleita murra. Ja sillä jätti hän papin, joka nyt alkoi surullisen kulkunsa kalerista kalerihin. Mikä surkea näky, minne hyvänsä silmä näki, kohtasi häntä ihmiskurjuus hirmuisimmassa muodossaan, ihmisen vapaus syvimmässä alennuksessaan. Orjat, rautakahleilla tautut kiinni laivaan, olivat kalveilla ja laihtuneilla kasvoillaan eläväin ruumisten näköisiä, jotka pilkkasivat elämää. Olivat ihan kuin haudasta ylösnouseita siirtolaisia, jotka muodollaan ja vaikealla työllään näyttivät olevan määrätyt pilkkakuvaksi muuttamaan Jumalan isän rakkauden, ja kristin opin hyvät työt, niin kuin myös raamatun sanat. Jumala tahtoi kaikkia ihmisiä autetuksi ja autuuden tietoon tulemaan. Useimmat toimittivat työnsä tuimalla ja synkiällä uhalla, kolkon epätoivon tuntomerkki ja hirmuisilla koston mietteillä, jotka ainoastaan toivoivat vapauden hetkeä, saattaakseen kuolemaa ja turmioita ihmiskunnan ylitse. Ainoastaan muutamain kasvoista ja käytöksistä näkyi hiljainen nöyryys surkuttelevassa tilassaan, ja ne loivat silmänsä alas, kun pappi lähestyi. Näiden seassa oli eräs 30-vuotinen mies, johon matkustavainen etenkin mielistyi. Vaikka kurjuus, ja rasittava työ oli painanut kuvasimensa hänen laihtuneihin ja surkahtuneihin kasvoihinsa. Oli kuitenkin kaikissa hänen muodossaan liikuttava nöyryys ja kärsivällisyys. Hänen synkistä silmistään loisti lempeä ja sävyisä olemus, joka osoitti sekä raskaan kivun ja sydämellisen katumisen niitä rikoksia, jotka olivat hänen sinne saattaneet, kuin myös kristillisen tyytyväisyyden kovaan kohtaloonsa. Varmaan pappi näki vielä selvästi, kuinka kyynel toisen perästä vieri Kalerioorian poskia myöten ja putosi laivan kannelle. Liikutettu syvimmästä sääliväisyydestä lähestyi pappi tätä nuorta miestä ja sanoi: Ystäväni, sinä itket. Mikä sinua vaivaa? Mikä sinua niin syvälti surettaa? Vanki katsahti ylös, silmäili kysyjää raskaalla surumielisyydellä. Ja puristi päätänsä, niin kuin olisi hän tahtonut sanoa, ettei kukaan voisi auttaa häntä kurjuudessaan. Puhu! jatkoi pappi rukoilleen. Kenties voin jotakin tehdä tuskasi huojentamiseksi. Jos se on rahalla autettava, niin puuttuu minulta tosin sitä. Mutta Jumalan avulla tapaan kyllä ylevämielisiä ystäviä, jotka ottavat asiasi. Ne vähät, kuin minulla nyt on, annan mielelläni sinulle. Vanki puristi vaan vielä surkeammalla hymyilemisellä päätään. Viimein sanoi hän, Oh, kunnioitettava herra, kurjuuttani ei käy rahalla huojentaminen, eli poisottaminen. Mitä mä tähän viheliäiseen elämään tarvitsen, sen saan täällä, ja se on niin vähä, ettei tuo minua huoleta. Mikä mieltäni pahoittaa, on eräs synti, jonka kauhea raskaus kohta sortaa minun. En voi kauemmin sitä kantaa. Kyyneleet keskeyttivät uudestaansa vangin valituksen. Tämä keski-ikäinen, vakainen mies itki kuin lapsi. Luota minuun, jatkoi pappi. Kenties on se kuitenkin mahdollista sinua lohduttaa ja vaivojasi huojentaa. Ei ole syntiä niin suurta ja niin pahaa, ettei kaikki valtia se armahtavainen Jumala sanassansa ole siihen huojennusta antanut. Oikein, huudahti vanki surumielisellä ilolla. Nämä sanat vahvistavat puheenne totuutta. Neljä vuotta olen nyt ollut tässä hirveässä paikassa. Päivä päivästä ei mitään muuta toimitusta kuin alhaisimpia, kaikkein häpeällisimpiä töitä. Minne hyvänsä silmäni luon, näen ainoastansa onnettomia kumppania, joidenka suusta ei käy muuta kuin valituksia ja kirouksia. Päällysmiehet ei vähäkään meitä surkuttele, pitävät meitä ihmiskunnan heittiöinä eivät huoli meitä parantaa, eikä kohtaloamme huojentaa. Ystävällistä sanaa eivät vielä ikään ole meille sanoneet. Herjaukset ja pilkkaukset, uhkaukset ja huimaukset ovat ainoat heiltä saamat. Herra, jatkoi vanki hartaasti, näihin neljään vuoteen olette ensimmäinen, joka ihmisellisesti on minua puhutellut, jonka on ollut sääliä surku minun kurjuuttani. Ja tämä sääliväisyytenne on minulle semmoiseksi lohdutukseksi ja virkistykseksi, että minusta tuntuu, niin kuin ystävällinen valo valaisisi sieluni yöpimeyden. O, kostakoon teitä Jumala, kunnioitettava Herra, nyt kun mä tiedän armeliaisuutta löytyvän maan päällä, tahdon jälleen toivoa sitä taivaasta. En päästä sinua, sanoi pappi kehoittavalla hyvyydellä. Sinun täytyy olla julkitotisempi minua kohtaan. Sinun täytyy uskoa minulle kärsimisesi. Huolesi, kentiesi voin toki sinua auttaa. Olkoon niin, vastasi vanki. Tahdon tunnustaa syntini edessänne. Ainoastansa se, että saan panna murheeni surkuttelevaan sydämeen, tuottaa minulle lohdutusta. Nimeni on Leonardo, ja olen erään vuoraajan poika Järsistä. Ei luullakseni löydy miestä, joka olisi hyvä isäni parempi ja rehellisempi. Eläissänsä saatti hän minun niin monta hyvää opetusta, ja omalla käytöksellään oli hän minulle Jumalalle otollisen elämän esikuvaksi. Mutta omassa povessani oli pahoja himoja. Kumppanien löyhkyys ja jumalattomuus voimassa pitivät oman haluni huolimattomaan, työttömään elämään. Kuljin yhdeltä harhatieltä toiselle, muutuin kylmäkiskoiseksi vaimoani ja lapsiani kohtaan. Heitin talouteni leväperään, kuleksi yöt ja päivät, ja elin metsärosvon riatasta pahuuden ja syntien määräämää elämää. Olin siis parhaalla tiellä ajalliseen ja iankaikkiseen hukkaan. Kovaksi onnekseni kadotin ennen kuin tuota voin luullakaan ajallisen onnellisuuteni. Eräänä päivänä nuhteli hyvä isäni minua isällisimmällä rakkaudella ja sääliväisyydellä syntisestä elämästäni. Tämä liikutti sydäntäni. Jo olin langeta hänen jalkainsa juureen ja rukoilla häneltä anteeksi. Silloin tuli yhtäkkiä vaimo poloiseni siihen. Viettelevä häpy valloitti sieluni. Luulin isäni ja vaimoni minun pettäneen. Paha henkilöi minun valtansa alle vältin omaisteni varoituksia ja rukouksia, ja sydän täynnänsä hehkuvaa kostonhimoa koko ihmiskuntaa vastaan, karkasin ulos metsään, kohtasin metsästäjän, joka kielsi minua metsästämästä, ja löin hänen tantereeseen. Luulin hänen kuolleen, ja toivoin omaisteni väärän todistuksen kautta pääseväni ihmisten rangaistuksesta, mutta kuollut virkistyi ja kantoi asian päälleni. Minä pantiin kahleihin ja pitkään tutkisteltua julistettiin tuomioni, joka määräsi minulle kuusivuotisen kalerirangaistuksen. Vaikka tämä häpäisevä rangaistus kovasti minun nöyryytti ja teki minun onnettomaksi, niin tyhjää tuo oli toista suurempaa toisen verran hirveämpää onnettomuutta suhteen, joka yhtä aikaa rasitti sydäntäni ja omaa tuntoani. Oikeudenkäynti kulutti hurjasta elämästäni jäljelle jääneet vähät varani, ja vaimoni, ja kolme lastani joutui kovimpaan köyhyyteen. Ja kun minä vietiin pois vankiuteen, tulivat isäni hautaan saattajat minua vastaan. Suru minua ja harmi sitä häpeää, jonka olin saattanut hänen kunniallisen nimensä yli, olivat lopettaneet hänen elon päivänsä. Leonardo keskeytyi tähän, sillä katumuksen kova kivistys ja oman tunnon kalvaavan uhteleminen ottivat häneltä puheen voiman. Pappi itse seisoi siinä alamielin, ja tällä hetkellä voi hän ainoastaan äänettömyydellään näyttää sydämensä surkuttelevaisuutta. Mutta kun hän aikoi kääntyä onnettomaan Leonardoon päin lohduttaaksensa häntä, alkoi tämä taas puhua ja sanoi, Ja kuitenkaan ei tämä syntisen työni kammottava muisto yksin vaikuta sitä kipua, joka minua tänä päivänä kalvaa ja tekee minun onnettomaksi, kuin ikänäni olen ollut. Tänä aamuna olen saanut sen sanoman, että hyvä vaimo poloiseni, minun armas Sabinani ja kolme lastani, ei ainoastaan minua suremisesta, vaan myös todesta puutteesta, ovat perikatoon nääntymäisillään. Sabinani on pitkällisestä kärsimisestä ja murehtimisesta minua tullut kivuloiseksi ja heikoksi, ettei enää työhön kykene. Lapseni ovat vielä liian pieniä jotain ansaitaksensa. Niin ovat siis minun omaiseni saatetut kerjäyssauvan nojaan ja määrätyt nälän hätään. Ja tämä kaikkinaan häpeällisen, syntisen elämäni kautta. Olen isäni, vaimoni, lasteni murhaaja ja koto hävittäjä. Ah, oh, kumpa vaan olisin vapaana. Kentiesi ei se vielä olisi aivan myöhäistä vereksillä käsilläni pelastaa heidät nälkään kuolemasta. Voi, Herra, onko teillä lohduttavaa sanaa minulle? Ei, ei ole sitä minulle koko maan päällä. Astun siis Jumalan tuomioistuimen eteen isäni, vaimoni ja lasten kiroamana. Minun nälkään kuolevaisten lasteni surkeat huudot estävät vielä kuolemassakin minusta viimeisen lohdutukseni. Rauhoitu, onneton ystävä parkani, lohdutti häntä pappi. Jumalalla on armoa ja apua kaikille, miksei sinullekin, Tosi on, sinä olet tehnyt suuren synnin ja ainoastaan vihasi tähden saat kuritusta. Mutta nyt ei ole aika sinua tästä nuhdella. Ei kukaan voikaan tuntuvammasti sinua synnistäsi nuhdella kuin itse teet, sen tähden uskonkin katumustasi. Oh, sanoi Leonardo, kuinka mielelläni tahtoisin kärsiä kovimmankin rangaistuksen, kuinka mielelläni tahtoisin tuhansin kerroin kärsiä kuoleman ja kaikki kivut, jospa vaan sen kautta voisin pelastaa vaimoni ja lapseni kurjuuden ja nälän hirmuista. Ei kuolla, vastasi pappi. Rukoile pikemmin Jumalalta hyvin pitkää elonaikaa, että kentiäsi saattaisit parantaa kaiken sen pahan, minkä olet tehnyt. Etkö sanonut, Leonardo, jatkoi pappi, sinulla vielä olevan kaksi vuotta rangaistusajastasi jäljellä. Niin, huudahti vanki, vielä on kaksi pitkää sietämätöntä vuotta, joidenka kuluessa vaimoni ja lapseni kymmenesti saattavat joutua perikatoon. Ne ovat minusta niin kuin kaksi vuosisataa, täynnänsä tuskaa ja kurjuutta. Näiden kahden vuoden loppuun minä en elä. Sanoma omaisteni kuolemasta on syöksyvä minun toivottomuuteen. Ja Jumala olkoon minulle armollinen. Mitä sitten teen? En tiedä. Ei niin rajuisesti, varoitti pappi. Kristytyn ei tule milloinkaan olla toivotoina Jumalan avusta. Sanoppa ystäväni, onko sinulla toivoa, että kuningas sinun armottaisi? Ei, vastasi Leonardo toivottona. Kaleriorjan valitushuuto ei ulotu siitä kalerista, johon hän on taottu kiinni. Ja ennen kuin se, ynnä armorukoukseni, tulee kuninkaan valtaistuimen eteen, niin vaimoni ja lapseni eivät enää tarvitse ihmisapua nälkä on sitä ennen tappanut heidän. Pappi käveli hetken edestakaisin syvissä ajatuksissa ja seisahtui viimein vangin eteen sanoen. Leonardo, jos nyt tänne sinun sijasi tulisi joku, joka toimittaisi sinun työsi ja tauttaisi itsensä sinun kahleihisi, pääsisitkö sinä silloin vapaaksi? Heti paikalla, herra, vastasi Leonardo elehtelevästi ja ihmeellinen loiste välähti hänen tummissa silmissänsä mutta kohta levesi taas entinen kolkkous hänen päivettyneille kasvoillensa. Ja syvän toivottomuuden äänellä lisäsi hän, minä houru, minä kurja ihmispoloinen, kuinka taisin yhtäkään minuuttia riemuiten näistä ajatuksista. Mikä ihminen koko maan päällä tahtoisi syyttä, rikoksetta, pakotta antautua semmoisen kurjuuden, semmoisen häpeän ja niin vaivalloisen työn alle. Ei ole niin suurta omaisuutta, niin paljon kultaa, että se voisi pyyhkiä pois semmoisen häpeän. Pappi ei ollut kuullut Leonardon viimeisiä sanoja. Hän oli äkkiä mennyt pois ja sen kautta saattanut vankiparan, joka ei voinut käsittää syytä tähän äkilliseen eroon, kovimpaan huoleen. Synkeimmän surumielisyyden silmillä katseli hän ihmisystävän perään, tämän ainoan ihmisen, joka neljään vuoteen oli sanonut hänelle ystävällisen, surkuttelevaisen sanan. Se pahoitti syvästi hänen mieltänsä, että vieras hyvästi jätöttä siunauksen sanaa sanomatta lähti häneltä pois. Mutta hän kiitti häntä kuitenkin sydämensä pohjasta niistä hetkistä, jotka hän oli viettänyt häntä puhutellessa. Mutta minne meni siis pappi? Hän esitetti itsensä upsierille, joka oli kaleriorjain ylimmäisenä päällysmiehenä, ja joka oli hänelle kuvailtu hyvänluontoiseksi mieheksi. Hyvä herra, Sanoi pappi hänelle, ette minua tunne, nimeni on Vincent, eli jos sanon nimeni kokonaansa, Vincent de Paula. Mitä? huudahti Upsieri hämmästynynnä ja kummastununna. Te olette pappi Vincent de Paula, se sama, joka väsymättä matkustaa ympäri tehdäksensä onnettomille hyvää, joka menee kurjuuden ja onnettomuuden syvimpiin luoliin lohdutusta ja apua tuomaan. Se... Joka maallisen omaisuuden puutteessa kuitenkin on rikas, loppumattoman rikas avusta jokaista kohtaan. Te olette sama Vincentte Paula, joka jo Tunisissa kantoi orjan kahleet. Minä se olen, vastasi Vincent ja lisäsi. Ehkä en ensinkään ansaitse sitä ihmettelemistä, jolla minua kohtelette. On se minulle kuitenkin mieleen, että tunnette minun. Toivon sen kautta rukoukseni ja tärkeän asiani hyvin tulevan toimeen. Puhukaas vaan asianne, kunnioitettava herra, sanoi Upsieri. Mitä mä voin? Sen tahdon tehdä. Näyttääkseni teille, kuinka korkeassa arvossa teidät pidän, ja kuinka kaikkein onnettomain ihmisten nimessä teitä kiitän. Teillä on, jatkoi Vincent. Kaleriorjaan joukossa eräs Leonardo-niminen nuori mies Järsistä. Minkä maineen voitte hänestä antaa? Kaikin puolin hyvän, vastasi Upsieri. Leonardo on niitä harvoja, jotka rangaistuslaitoksessamme eivät tule pahemmaksi, vaan todesti paratuksi. Niihin neljään vuoteen, mitä hän täällä on ollut, ei ole vähintäkään valitusta ollut hänen päälleensä. Hän on väsymätön töissänsä ja toimittaa ne nöyrästi ja mielelläänsä. Hän on jo saattanut monta vierusvankeistaansa parempaan rikoksien tuntemiseen ja tunnustamiseen. Hän kärsii varsin surullisen kohtalonsa semmoisella nöyryydellä ja kuuliaisuudella, jota harvoin tavataan. Jos kaikki hoitoni alla olevat vangit olisivat tämän Leonardon laiset, niin voisi minulle onnea toivottaa virkaani. Ylevä Ylevämielinen herra, sanoi Vincent vielä. Ei ainoastaan maineenne onnettomasta Leonardosta, vaan myös oma ihmisiä rakastava sydämenne kehoittaa minua rukoustani esittelemään. Leonardon on vielä kaksi vuotta rangaistustansa kärsiminen. Hän on myös minulle maininnut, että hänen poissa kotoa olonsa on saattanut hänen vaimonsa ja lapsensa suurimpaan puutteeseen, ja että heidän täytyy nälkään nääntyä, jollei pikainen apu ehdi. Tässä ei kuitenkaan kukaan voi enemmin auttaa kuin Leonardo itse. Hän on voimakas ja tahtoo työtä tehdä, ja hän ansaitsee kyllä niin paljon kuin tarvitaan omaistensa elättämiseen. Mutta siksi täytyy hänen olla vapaana. Minulle on sanottu, että Leonardo pääsisi vapaaksi samana hetkenä, kun löytää jonkun, joka tahtoo kahdeksi jäljellä olevaksi vuodeksi astua hänen sijaansa. Onko se totta? On kaiketi, vakuutti Upsiari. Laki sallii vapauttamista sillä ehdolla, mutta tämä voisi yhtä hyvin olla luvatonta. Sillä tähän asti ei ole vielä ollut semmoista miestä, joka olisi tahtonut astua vangin sijaan. Ja tämä, jatkoi hän surullisesti hymyillen, helposti ymmärrettävistä syistä. No, Jumalalle olkoon kiitos, huudahti Vincent liikutetulla sydämellä, että toivo tällä kertaa ei tule häpeään. Ylevämielinen herra, minä olen löytänyt erään, joka tahtoo astua Leonardon sijaan. Minun tietääkseni on tämä mies nuhteetoin, eli ainakin semmoinen, jota ei julkinen häpeä ole saastuttanut. Pääseekö Leonardo vapaaksi samana hetkenä kuin tämä tulee hänen sijaansa? Heti kunnioitettava herra, sanoi upsieri enenevällä kummastuksella. Mutta kukapa se olisi, joka vapaaehtoisesti tahtoisi pokeutua kahleihin ja ottaa päällensä semmoisen häpeän ja pahan nimen? Minä olen se itse, vastasi Vincent muuttumattomalla mielellä ja jatkoin, kun näki upseerin tahtovan ruveta tätä kovin kummastelemaan. Älkää minulle tästä enää puhuko, ylevämielinen herra. Päätökseni on niin luja, ettei mikään koko maailmassa voisi sitä muuttaa uskokaa minua. Se, joka Tunisissa on kantanut orjan tai epäuskoisten hirmuhallituksen ja raan ankaruuden alla, se ei pelkää kaleriorjan työtä Marseillessa, niin kristillisen miehen hoidon alla, kuin te olette. Mutta muistakaamme, että joka minuutti, jonka me täällä vietämme, on Leonardo Poloiselle tuskallinen iäisyys. Mutta kunnianne, sanoi Upsieri, oletteko ajatelleet sitä, että kymmenen vuoden orjuus tunisissa ei vastaa kymmentä osaa sitä häpeää, jonka kaleriorjan kahleet yhdessä tiimassa saattavat päällenne. Kunniani, vastasi pappi hymyillen. Onko mielestänne kunniani todella vaarassa? Ihmisten edessä olen kentiäsi häväistynä, mutta ei niinkään. Kadotaanko orjan kahleita kantaessani teidän silmissä sen arvon ja kunnioituksen, jolla olette minua ennen kohdelleet? Ei suinkaan. Totinen kunnia on oma tuntomme siitä, että teemme jotain Jumalalle otollista. On todella osoitettu rakkaus ihmisiä kohtaan. Ja mitä on kaksi vuotta kärsiväisen ihmiskunnan palveluksessa? Eikös kokonaisen perheen pelastettu henki vuodata ylitseni semmoista rauhaa ja siunausta, että tunnen itseni runsaammasti palkituksi kuin ansaitsisin? Upsieri tahtoi vielä sanoa jotakin vastaan, mutta Vincent poisti kaiken tämän muuttumattomalla vakavuudella. Ja viimein ei hänellä ollut muuta neuvoa kuin kutsua tykönsä Kaleriseppä ja hänen ynnä papin kanssa mennä siihen kaleriin, johon Leonardo oli kahleistaan tauttu kiinni. — Leonardo, sinä pääset vapaaksi, huusi Vincent häntä vastaan. Muutama tässä on, joka tahtoo astua sijaasi. Vankiraukka ei uskonut korviansa, niin kuin olisi hän kadottanut järkensä, silmäsi hän äänetöinä ja hämmentyneinä tulevia. Kun nyt kuitenkin Seppä Upsierin käskyn mukaan löi kahleet irti hänen päältään, ja nämä roiskain putoivat alas kannelle, ja hän tunsi itsensä vapaaksi ja irtaiseksi, lankesi hän polvilleensa ja itki kuin lapsi autallisesta ilosta. Mutta tämä ilo muuttui kohta katkeraksi, kun hän suureksi hämmästyksensä näki papin antavan esiin kätensä ja jalkansa, ja sepän rupevan takovan kahleita niihin. Jumalan tähden, huudahti Leonardo, te itse, kunnioitettava Herra! Ei ikinä! Vaikka vapaus tekee minun niin sanomattoman onnelliseksi, en kuitenkaan tahdo tällä ehdolla sitä ostaa. Seppä, pane kahleet päälleni! Ei niin, jalonuori ystäväni, vastasi Vincent iloisesti hymyillen, niin kuin olisi menemässä suureen iloon. Minulle ovat kyllä nämä kahleet huokeammat kuin sinulla. Minä olen yksin olevainen maailmassa, ja sen toimituksen johon Jumala on minun määrännyt, voin tässä helpommasti täyttää kuin muualla. Hyvä tahtoinen, ylevämielinen mies, jatkoi Leonardo. Mikä voi teitä pakottaa tämmöiseen luopumiseen? Kiitollinen rakkaus herraasi kohtaan, jonka palveluksessa minä olen, vastasi Vincent. Ja jos mä voisin kymmenesti kärsiä ja kuolla sinun edestäsi, niin ei se olisi vähäkään, ei mitään sitä vastaan, kuin Herramme Kristus minun edestäni on ristissänsä kärsinyt. Älä viivy, Leonardo. Joudu, joudu vaimosi ja lapsesi tykö. Jumala siunatkoon sinua ja sinun kätesi työtä. Kauan seisoi Leonardo epäillen ja arvellen, mitä hänen oli tekeminen. Mutta kun hän näki tuon itsensä alttiiksi antavan ihmisrakkauden Vincentin onnellisissa silmissä, sai hän voimaa ottamaan vastaan uhrin, jonka kautta tunsi itsensä ajaksi ja iänkaikkisuudeksi olevan Herran ja vapahtajan omaksi lunastetun. Hän syleili papin polvia, suuteli hänen kättänsä kovasti nyyhkien ja sanoin, Tuolla ylhäällä autuain kirjoissa saatte, jos ei Jumala minua hylkää, lukea myös minunkin nimeni. Nousi hän ylös ja kiirehti sieltä pois. Haluatko lukia kuvailmaa, kuinka Leonardo mökissään jälleen tapasi sairaan sapinan ja hänen nälkäiset lapsensa? et. Mutta jos tiedät, että Leonardo vaimonsa jalkainjuuressa kuuli anteeksiantamisen sanat, väsymättömän työahkeruutensa kautta pelasti vaimonsa ja lapsensa häviöstä, ja koko elämänsä ajan vaelsi Jumalan pelossa, niin tiedät kyllä. Mutta vanha pappi, Vincent de Baula, vietti nuot kaksi vuotta kalerivankilaivoissa, ulkonaisesti saastutettuna suurimmalla häpeällä, vaan kristillisessä sydämessänsä vapaana, kunnian kruunulla kaunistettuna Jumalan lapsena. Mitä hän vaikutuksestansa kalerissa oli toivonut, se tuli täysimmin määrin toteen. Hän johdatti nuo ruokottamat, jumalattomat kaleriorjat kristilliseen tuntoon ja katuvaiseen kärsivällisyyteen. Hän oli onnettomain vankipoloisten turvana, opettajana ja lohduttajana. Ja kun hän kahden vuoden kuluttua lähti kalereista pois, voi hän lohduttaa sydäntään sillä autualla varmuudella, että oli koonnut nämä kadonneet ja eksyneet lampaat herransa tarhaan. Vincent de Paula, Herman August Frankenvertainen katolisten kesken, oli syntynyt vuonna 1576, Povin kylässä Ranskan maalla. Koko elämänsä pyhitettiin kristilliseen hyväntekeväisyyteen. Hän asetti erään rikkaan ja Jumalata pelkäävän rouvan avulla lähetys ja seuran jonka lasaristeiksi kutsutut jäsenet etenkin ahkeroitsivat köyhäin hoitamista niin hengen että ruumiin puolesta, ja joidenka tulisi Herran hengessä täyttää tämä käsky. Köyhille pitää saarnaaman evankeliumia. Myös oli hän laupiaitten sisarten yhdyskunnan ja löytölasten turvapaikan asettaja. Hän kuoli vuonna 1660, 84 vuoden ikäisenä ja pantiin sittemmin katolin kirkon pyhäin miesten joukkoon.